Toukokuun 20. päivä. Kasvua ryhmässä. Ja minkä olet kuullut minulta ja minkä monet ovat todistaneet, usko se luotettavalle miehelle, jotka sitten ovat soveliaita muitakin opettamaan. Toinen Timoteuskirja, toinen luku ja toinen jae. Kultainen sääntö ryhmää muodostaessa on: aloita pienestä. Viisas johtaja keskittyy pieneen, Herralle antautuneen uskovien muodostamaan ryhmään. 12 jäsentä on ehkä tehokkaan opetusryhmän suurin koko. On hyvin tärkeää, että kaikki tietävät tarkkaan, kuka ryhmän johtaja ja opettaja on. Yleinen ja luonnollinen ratkaisu on, että kypsin ja kokenein on ryhmän johtaja. Paljon terveempi malli on kuitenkin se, jossa Kristusta pidetään ensisijaisesti opettajana, jossa kaikki ryhmäläiset tuntevat toisiaan, ojentavat toisiaan ja rakentavat toisiaan rakkaudessa. Jos uskova johtaja pitää itseään tai toiset ihmiset pitävät häntä ryhmän kaduna, syntyy todennäköisesti ongelmia. Hallitseva johtaja ei edisty, vaan päinvastoin estää hengellistä kasvua ja kehitystä. Jokainen johtajakin tarvitsee jatkuvasti kannustusta ja jopa ojennusta. Pieni ryhmä, jossa itse toimin Jörgissä, kokoontui vähintään 4 kertaa viikossa. Aloitimme yleensä palvonnan ja ylistäen. Sen jälkeen kerroimme toisillemme, mitä Jumala oli meille puhunut ja mitä hän oli tehnyt elämässämme. Asiat liittyvät melkein aina siihen Raamatun kappaleeseen, jota olimme edellisenä päivänä lukeneet. Nämä keskusteluhetket eivät olleet ongelmien muodostumista tai pelkästään syvällisten mietteiden poimimista Raamatusta. Ne olivat avoimuuden hetkiä, jolloin heitimme pois naamiomme, kerroimme toisillemme, mitä mielessämme tai elämässämme oli tapahtunut. Mietimme myös, mitä Jumala halusi meille opettaa eri tilanteissa. Herra, kaipaan haastetta ja siunausta, jonka pieneen ryhmään kuuluminen antaa. Johdata minut sellaisten ihmisten luo, jotka voisivat oppia minusta ja joilta minä voisin oppia. Miten voin kehittää pienryhmäajatusta seurakunnassani?